Sitten toinen kova venäläinen. En muuten malta tässä kohtaa olla sanomatta, että tässä viimeksi nähdyt loistavat luistelijat Leonova, Kedevanishvili, Makarova samaan sakkiin, niin kuitenkin sellaisia, että tässä viime vuosina he ovat saaneet katsella Suomen huippunaisten kantapäitä. Kyllä nyt, vähän. Nyt tilanne on tietysti sitten tällä erää, juuri tällä erää, sattuneista syistä hieman toinen, mutta nautitaan tästä. Toivottavasti näemme hienoa taitoluistelua. Hän on 19-vuotias venäläinen Xenia Makarova. Tämä vuoden EM-kisojen kuutonen. Hänkin on luistellut yli 60 pisteen tämän lyhytohjelman, mutta ei tällä kaudella. Edellytyksiä 60 pisteen ylitykseen kyllä on. Hyppy-yhdistelmä on todella hyvä kolmoistuutti. Tasapainoiset nuo molemmat hypyt toisiinsa verrattuna. Erinomaisesti musiikkiin soveltuva, yhdistävä askelkuvio, kiihtyvä vauhti kolmoisrittiin. Ja kaksoisaksel, joka liukuu kauniille kaarenvaihdolle ennen hyppypiruettia. Toivottavasti Makarovan oikean jalan luistinnauhat eivät ole auki, vaan vain irronneet kiinnityksestään luistimen sisällä. Tuo näyttää hieman vaaralliselta. Hyvä, tarkka huomio. Tuulikässä luisteluksen ja Makarovalta ei ihan Leonovan tasoa ja onneksi nuo luistimen nauhatkin pysyivät sitten kiinni. Tuo kyllä sellainen virhe tavallaan, että ei varmaan saisi sattua. Ei, mutta täytyy sanoa, että ei tällä tasolla voi tursuta tuolla tavalla nauhoja luistimiin, jotka sitten sieltä sukeutuvat esiin ja luistimet vielä maalaamatta, eli hieman tuollainen viimeistelemätön vaikutelma jää tältä osin, kun taas ohjelma oli minusta aivan loistava. Tämä musiikki sopii hänelle aivan upeasti. Ashramin Maria and the Violin String on tämä musiikki. Maria ja viulun kieli, eikö niin? Kyllä. Erinomainen musiikki, hyvä, valtavan tuollainen vauhdin vaihtelua tukeva melodia, joka hänen tuollaista hyvää liukua tukee. Minusta tässä on onnistuttu Makarovan liikekieltä tukemaan tällä musiikilla upeasti. Ja kun tekniikka sujuu, kolmoisyhdistelmä on kohdallaan, kaunis välikaari tässä hyppy-yhdistelmässä ja sitten rittikin liukuu komeasti auki, niin ei mitään muttia, kyllä tässä hyvä
loistosuoritus nähtiin jälleen venäläisiltä. Mutta se, minkä mainitsin, tuo luistin, on yksi, se on se väline, jolla tämä koko suoritus tehdään. Ja niiden pitää olla hyvin huoletut, kauniit, valkoiset, hohtavat ja nauhat niin, että ne eivät tuolta tursuille esiin. Tuollainen pieni kauneusvirhe muuten niihin kauniissa suorituksissa. Leonovan kärkipaikka ilman muuta säilyy. Makarova taistelee Asadan Gedevanishvilin kanssa kakkos-kolmos sijasta tässä vaiheessa. Tuima oli valmentaja Jevgeni Rukavicinin ilme, kun hän suojattinsa luistelua katseli. Makarovalla on ollut myös tuollaisia suvantovaiheita urallaan. Hän ei ole vielä aivan päässyt tuollaiseen jatkuvaan nousukiitoon, vaan on ollut hieman epätasainen. Mutta tänään hän näyttää kyllä voimansa. Menee kolmanneksi. 200 osalla ohi Gedevanishvilin. Se on tietysti kosmeettista tässä kohtaa. Kyllä ainakin tuo Asadan Makarova Gedevanishvili lähtee käytännössä ihan samoista asetelmista sitten vapaa-ohjelmaan. Leonovalla on tässä kohtaa tukevan tuntuinen karkumatka. 5 pinnaa Asadan edelle. Ja täällä tehdään sitten livenä taitoluistelutaidetta.